Moikka moi! Tervetuloa kuuntelemaan uutta jaksoa ja uutta keskustelua. Mulla on tänään vieraana Eeva Lee. Käytätkö sä Eeva Lee vai Eeva-Maria Lee? Näin, siis, me ollaan hyvin ystäviä, mun pitää selventää sun nimi. Mä oon sekoittanut vähän pakkaa mun elämäaikana molemmat. Mikä sun nimi itse asiassa olikaan? Joo, ei hölmö juttu. Mutta siis Eeva, sydämellisesti tervetuloa. Kiitos, kun sä oot täällä. Kiitos, ihana olla. Mä just tuossa, kun me aloitettiin, tai ennen kuin aloitettiin ja juteltiin vähän, mä sanoin, että me ollaan niin paljon juteltu, ja sitten mua jotenkin nyt jännittää jutella. Tässä tietenkin tämä tilanne luo sitä jännitystä, mutta ihana olla täällä. Ihanaa. Ja sä oot fyysisesti Brooklynissa hyvin lähellä siellä, missä mäkin asuin, ja meidän yhteinen matka on niin kuin alkanut, vaikka ollaan molemmat tietenkin suomalaisia, niin on sieltä New Yorkista alkanut varmaan ehkä. Onko siitä jo 7 vuotta, kun me joogan kautta? Oli 2015, joo. Joo, niin totta. 8 vuotta. 8 vuotta, joo, uskomatonta. Niin, suomalaisen joogan kautta niin kun tultiin yhteyteen. Ja sitten, te asuitte vielä Chinatownissa, mutta sitten kun te muutitte Brooklyniin varsinkin, kun me oltiin lähekkäin New Yorkin mittapuulla lähekkäin, ehkä 3 kilsan päässä tai jotain, mutta sitten vielä erityisesti niin kun käytiin paljon kävelylle ja syventyi ystävyys, niin sieltä saakka. Mä mietin, että mistäköhän mä lähtisin liikkeelle, koska niin, sä asut siellä Brooklynissa edelleen, tai oot asunut jo pitkään New Yorkissa ylipäänsä, ja sulla on perhe, ja sulla on siellä työ ja ura ja kokonainen elämä, niin miten sä oot päätynyt niin kauas pienestä Suomen kylästä? Niin. Joo, meidän kävelyt on tosiaan ollut kyllä mullistavia ja tosi ihania. Tosi ihana semmoinen ystävyys, mikä oikeastaan yksi kulmakivi on ollut yhteiset kävelyt. Mä siis tykkään kävelystä ylipäänsä ja musta se on, siinä usein ajatukset selkenee. Mut joo, siis mun tarina nyt kävelyn ulkopuolellakin. mä oon tosiaan Suomesta pienestä maalaiskylästä alun perin, jossa mä asuin 19-vuotiaaksi asti. Ja se on sinänsä just hassu kontrasti, että mä oon semmoisesta hyvin pienestä, olisiko siellä silloin 80-90-luvulla asunut joku 4-5 tuhatta ihmistä koko kunnassa, ja sit mä oon vielä sieltä pienen kylän, niin kuin pienemmästä kylästä. Et mä oon sieltä niin kuin maalta ja sit vielä maalaiskylästä niin kuin oikein moninkertaisesti, että elämässä on näitä kerroksia monella tapaa. Ja mä sinänsä vaikka siis hyvin niin kuin turvallisissa puitteissa kasvanut, niin ehkä jotenkin oman elämän semmoinen tarina on vahvasti sellainen tietyllä tapaa niin kuin kuulumattomuuden kokemus tai semmoisen niin kuin oman itsen etsinnän matka, niin kuin, joka tietysti jatkuu vielä tästä eteenpäinkin. Ja sitten mä siis niin muutin sieltä maalta pois sit 19-vuotiaana opiskelemaan ja opiskelin psykologiksi Suomessa Jyväskylässä ja sitten valmistumisen jälkeen mä vähän reissasin, mutta tulin sitten aika pian takaisin, koska mä sain vakityön ja muutin työn perässä sitten Tampereelle, joka oli mulle ihan vieras paikka. Ja tätä kuulumattomuuden teemaa sinänsä niin kuin jatkaen, tai ehkä kuulumattomuus on aika voimakas sana, mutta semmoinen tietty niin kuin, etsii vähän omaa paikkaansa ja ei ole ihan varma, mikä se oma juttu on. Psykologiasta mä olin sinänsä aika varma. Mulla oli aina elämässä sellaisia mentoreita tai semmoisia niin kuin aikuisia, jotka jotenkin ohjas hyvällä tavalla niin kuin elämänvalintoja, niin psykologiankin suhteen mulla oli lukion opettaja, joka oli monen muunkin aineen opettaja pienessä lukiossa, mutta hän oli semmoinen todellinen persoona, mutta näki jotenkin niin kuin, ehkä mussa jotain, mitä mä en ehkä itse nähnyt tai sellainen olo mulla on myöhemmin ollut. Ja sitten niin hän opetti psykologiaa ja mä siitä innostuin, mutta yhtä lailla mä tykkäsin myös ruotsin kielestä ja englannin kielestä, että matka olisi voinut olla hyvin toisenkin näköinen. Mutta tosiaan sitten mä opiskelin ja valmistuin ja jotenkin
sit en ehkä kuitenkaan kokenut, että on ehkä sellaisessa paikassa tai jotenkin ehkä oli vähän itsensä kanssa aina jotenkin kuitenkin semmoisella etsimislöytämismatkalla ja mulla oli paljon erilaisia niin kuin kaveriporukoita, että oli siellä yksi kaveri ja tuolla yksi kaveri, että mulla ei ollut semmoista niin kuin yhtä ryhmää yhdessä kaupungissa tai paikkakunnalla, vaan mä olin monessa ryhmässä ja monta ystävää ja oli läheisiä lämpimiä ystävyyssuhteita ja osa on edelleen, mutta se on ollut niin kuin mielenkiintoinen teema myös, että aina on ollut vähän niin kuin sellaisia pieniä ryppäitä siellä täällä. Ja sitten mä oon jo varhain jotenkin, tai siis halusin matkustella ja nähdä maailmaa, ja ehkä siitä niin kuin hienolla tavalla myös se semmoinen niin kuin kokemus siitä, että haluaa nähdä ja kokea, miten eri tavoin tätä elämää voi elää. Ja sitten mä oon tavannut mun nykyisen aviomiehen vuonna 2010, jolloin mä siis asun vielä Tampereella, ja me sitten asuttiin siellä jonkun aikaa kahdestaankin, mutta sitten 2014 mä oon muuttanut tänne New Yorkiin, ja täällä mä nyt oon edelleen, ja tää hyvin polveilevasti nyt meni tää mun tarina sieltä täältä, mutta ehkä semmoinen yksi teema, mikä tässä on niin kuin nousee esiin, on sitten se, että mä oon muuttanut sieltä turvallisesta pikkukylästä tänne niin kun turvattomaan suurkaupunkiin. Ja jotenkin sitten ehkä täällä on löytynyt enemmän se semmoinen oma niin kun sisäisen turvan kokemus, joka tietysti aina kuten elämässä on keskeneräistä ja vielä hakusessa monella tapaa, mutta on niin kun jotenkin oppinut ehkä sen, että ihan sama missä sä oot tässä maailmassa, niin silti se yhteys niin kuin omaan itseen ja siihen turvan tunteeseen, niin se löytyy aina sieltä omasta itsestä. Ja toki se meillä kaikilla eri tavoin elämän eri vaiheissa niin kuin ehkä rakentuu ja heilahtelee ja näin, mutta et se on ollut semmoinen. Ehkä sitten, mitä New York on mahdollistanut itselle, on se, että olin mä sitten missä vaan, niin mä voin kokea olevani turvassa. Ja se on kyllä ollut tietysti pitkä matka ja varmasti on vielä tästä eteenpäinkin, mutta ehkä mä pysäytän tähän, ja jos sun tulee mitään ajatuksia, jatkaa tästä. Joo, kiitos. Toi on just tosi mielenkiintoinen, että se on pikkuhiljaa niin kuin laajentunut, että ensin pikkukylästä Tampereelle ja sitten sä reissasit paljon ja eikö sä tehnyt aika paljon vapaaehtoistöitä? Se on jotenkin ollut sellainen sun Joo. Juttu. Joo. Joo. Ja sekin oli varmaan ehkä semmoinen, niin kuin, että mä lähdin siis heti valmistumisen jälkeen, niin mä lähdin Etelä-Afrikkaan ja se oli mulle tosi iso kokemus. Mä olin siellä just vapaaehtoistöissä, mutta sitten mä jotenkin velvollisuuden tuntoisena palasin sieltä, koska mä sain tosi hyvän työpaikan ja vähän niin kuin tulin sieltä sitten kumminkin ihan suunnitellussa ajassa, mutta et niin kuin oli semmoinen halu ehkä vielä jatkaa ja vähän tutkailla maailmaa, mutta sitten jotenkin ajattelin, että no kuuluu tulla nyt takaisin ja ottaa se työpaikka vastaan, että eihän tällaisia mahdollisuuksia tule. Ja monella tapaa oli hyvä, että tein niin, mutta toki mä en tiedä, mikä se toinen vaihtoehto tai muut vaihtoehdot siinä tilanteessa sitten ollut, että se valinta sitten ohjas tälle tielle. Niin kuin missä mä nyt oon. Joo, ja sitten niin te tapasitte sun miehen kanssa, joka on siis New Yorkilainen, te tapasitte New Yorkissa, että sä olit siellä reissussa, eikö niin? Se oli vaan ihan reissu, mutta sitten hän muuttikin itse asiassa Suomeen sen sijaan, että sä olisit heti muuttanut New Yorkiin. Joo. Et me oltiin semmoisessa etätilanteessa pari vuotta, ja sitten asuttiin Suomessa pari vuotta, ja sitten mä muutin New Yorkiin, ja se oli semmoinen. Mä ehkä lähdin Suomesta vähän sillai, niin kuin tunteikkaassa tilanteessa, eli menetin mun työpaikan, joka oli se vakaa ja turvallinen työpaikka, jonka mä sain, ja sitten mä en ollut yhtään jotenkin osannut, vaikka silloin oli 2014 oli paljon irtisanomisia ja tämmöisiä YT-tilanteita Suomessa työpaikoilla, niin en mä silti jotenkin sitä osannut ajatella, ja se oli aikamoinen niin kuin,
hylkäämiskokemus myös sitten, joka niin kuin tuntui kyllä tosi pahalta. Ja sitten mulla oli vähän semmoinen, että no niin, jää sinä Suomi tänne, mä lähden matkalaukut kolisten. Eikä mulla ollut suunnitelmaa niin kuin tarkkaan vielä, että mä tänne jään, vaan se oli vähän semmoinen, että nyt on niin kuin halu päästä pois. Mutta sitten, koska Suomikaan ei ollut, ollut sillai helppo niin kuin, työllistymisen kannalta ja noin poispäin, niin kuin sitten taas meidän perheen asua, niin sitten se oli luontevaa, että mä jäin tänne. Ja mä sitten vähän aloitin täällä niin kuin alusta, että mä aloitin, mulla meni jonkun aikaa, että mä löysin sitten töitä, ja sitten mä aloitin, tai tietysti mä tarvittiin työluvan ihan aluksi, joka sekin vie oman aikansa, ja sitten mä tein töitä semmoisena vähän niin kuin asioiden hoitajana, mä en tiedä, personal assistant, mikä se nyt kääntyisi, mutta että olin niin kuin osa-aika töissä ja aloitin niin kuin pikkuhiljaa rakentamaan sitä, että no miltäs mun elämä täällä näyttää, ja sitten mä ehkä pitkään kannoin mukana semmoista, niin kuin, että kun mä olin Suomessa kouluttautunut ja mulla oli niin kuin ollut hyvä työ ja semmoinen niin kuin ammatti-identiteetti ja jotenkin niin kuin, sitten yhtäkkiä sä et enää olekaan, niin kuin, voikaan identifioitua siihen, että ei täällä, mä muistan, mä haan jotain työpaikkoja, mun, niin kuin, mä ajattelin, että mullahan on hyvä tutkinto ja suomalainen koulutus on niin arvostettu ja näin, ja hyvä, jos mä pääsin haastatteluihin, että se oli semmoinen, niin kuin, että okei, nyt täytyykin vähän miettiä, että miten täällä pelataan niin kuin, ja miten täällä, jotenkin, että mä sitten jossain vaiheessa päätinkin, että hei, että mä haluan vaan oppia nyt, että miten tämä amerikkalainen työelämä New Yorkissa toimii ja miten niin kuin paikalliset työpaikat toimii. Ja sitten, no, en mä tiedä, mä löysin itseni startup-maailmasta, jossa mä oon ollut siitä saakka. Että se on ollut sitten semmoinen uusi alue itselle. Ja en siis täällä niin kuin teet töitä psykologina edelleenkään, koska se on eri tie täällä, mikä on toisaalta ihan hyväkin, koska ehkä se on sitten, vaikka se on välillä ollut vaikeaa ja tuntunut, niin kuin, vaikka tietää, että on hyvin etuoikeutetusta paikasta ja etuoikeutetussa asemassa niin monella tavalla tässä maailmassa, mutta silti niin kuin semmoinen kokemus, että ei vitsi, mä oon tehnyt töitä tän eteen ja nyt mä en sit saakaan jotenkin sitä hedelmää siitä. Ja sit tokihan olisi aina voinut palata Suomeen, mutta sitten vaikka se on aina ollut semmoinen niin kuin ihana etuoikeus myös, että on paikka, mihin voi palata, että ei ole tullut maasta, mihin ei voisi niin kuin mennä takaisin. Ei se ole vielä ainakaan konkretisoitunut, tai sitten myös nyt alkaa olla sit niin pitkä aika siitä jo, että mä mietin, että no, mitä mä siellä Suomessa osaisinko mä enää. Mä oon tehnyt esimerkiksi pääosin englanniksi töitä niin kauan, että mä välillä jopa mietin, että semmoinen niin kuin ammattikieli, että mun pitäisi varmaan ottaa joku kurssi. No ei, mä siis kyllä esimerkiksi teen työnohjausta suomeksi edelleen, mutta joo, semmoisia niin kuin ehkä ihan hyviä ravisteluja välillä miettii, että vaikka musta tuntuu, niin kuin, että mä usein just miettinyt, että vitsi, kun mä vaan saisin, niin kuin, että mulla olisi sama tutkinto täällä, että voisin tehdä samalla osaamisella töitä täällä, vaikka kyllähän mä voin, mutta en sillä, niin kuin, ehkä, mitä mä siinä huomaan, että mä oon hakenut, niin semmoista niin kuin acknowledgement tai sellaista, että hei, huomatkaa, mä oon tää tyyppi. Että niin kuin, että mä aloitin oikeasti ihan sieltä, mä hain siellä niitä osa-aikaisia töitä niin kuin monen yliopisto-opiskelijan tai vastavalmistuneen kanssa, että on sillä lailla kumminkin, niin kuin, riippuu tietysti aina, mistä tulee, mutta et ei niin kuin, että vähän semmoinen niin kuin nöyrtymisen paikka siinä, että kyllä mä toki voin käyttää sitä kaikkea, mitä mä oon niin kuin oppinut ja osannut, mutta että ei se tule ilmaiseksi, että no niin, tervetuloa psykologi Eeva-Maria Lii tässä sinulle työpaikka. Enkä mä nyt toki sellaista odottanutkaan, mä tuun perheestä ja suvusta, jossa arvostetaan hirveästi semmoista kovaa työntekoa ja
työnteko yleensäkin, ja mä kyllä tunnistan sitä itsessänikin, että mä niin kuin tykkään tehdä töitä, ja vaikka pandemia-aikana, kun mä olin työttömänä, niin tuntui jotenkin tosi vaikealta se niin kuin oleminen, tai jotenkin, että koko ajan mä yritin keksiä jotain kurssia ja koulutusta, ja teinkin sitten kaikkea, ja noin, mutta semmoinen niin kuin, on pitänyt ihan opetella sellainen oleminen ja rauhoittuminen, ja maadottuminen, että niin kuin sillä tekemisellä on ehkä sitten vähän painukin sitä oman itsen kohtaamista ja oman niin kuin, turvan löytymistä tietyllä tavalla. Tai niin kuin luoda mahdollisuutta sille, että löytyy se oman turvan kokemus omasta itsestä ja olemisesta. Ihan vaan ilman mitään titteleitä. Kyllä. Joo, mutta se on niin totta, että se on semmoinen tietty nöyrtyminen just varsinkin, niin kuin, että varmaan Euroopan sisällä vielä on jossain määrin niin kuin mahdollista saada ne omat tittelit tai koulutukset silleen suht niin kuin hyväksi luettua, tai miten se nyt sanotaankaan, mutta sitten kun tulee just USAhan, mikä on yhteiskuntana niin erilainen, ja sitten vielä New York, joka on semmoinen joka päivä slap in the face niin kuin energialta, että siellä kyllä se kilpailu ja tahti on niin kova, ja jotenkin, ja ehkä sitten vielä suomalaisena me ollaan helposti niin vielä, mikä se sana, mitä mä etin, mulla aktivoituu sunkaan tämä Finglish, että voi, käytetään varmaan niin paljon englanninkielisiä sanoja välissä, kun me puhutaan keskenämme, mutta siis se, ootan nyt, mä unohdan sen, se kun sä et ylpeile sun taidoilla, vaan sä oot tosi, se ei ole hienotunteinen, vaan se on sitä, kun sä oot vaatimaton. Niin vaatimattomuus siitä just suomalaisena, ja sitten taas amerikkalainenhan, jos se osaa sanoa, hola, buenas tardes, niin se on jo sujuva espanjan kielen puhuja, niin kuin, et vähän tälleen karrikoidusti, mutta et kuitenkin, ja sitten itse tulee hyväuskoisena, niin että hei, mulla olisi tässä tämä todistus, ja mä tulisin tänne töihin, ja sitten siellä niin kuin, tuntuu, että jää jalkoihin, kun voi mennä, että kyllä se niin kuin, joo, on mielenkiintoinen nörtymisen paikka, ja varmaan sitten hyvin silleen samanlainen, ja ehkä jossain määrin ei edes niin hurja kokemus kuin sitten, tai just miettii, että vaikka Suomessakin on tällä hetkellä jotain, jotka on tullut pakolaisiksi tänne juristin papereiden kanssa, ja sitten ne siivoo tuolla, niin kuin, että se on aika hurja tai raadollinen jotenkin, ja just se mitä täytyy sitten tehdä sen oman identiteetin kanssa, just että löytää se oman arvontunto, ja niin kuin kuka mä olen niiden kaikkien juttujen ulkopuolella. Koska mäkin muistan, mä olin just alkanut opettaa joogaa Helsingissä, ja mulla oli niin kuin salit täynnä ihmiset, ja sitten mä oon joogaopettaja, ja sitten mä tulin New Yorkiin, ja ei ketään missään, ei kukaan halua tulla mun tunnille, koska ei ne tiedä yhtään, kuka mä oon, ja sitten mä hoidan lapsia, mä oon silleen työntelen kerran, mä olen, että mitä mä teen, niin kuin, että jotenkin just se on aika raju se semmonen, että että mä tuun tämmöiseen paikkaan, missä mä en oo, niin kuin millään tavalla tämä paikka pyörii ja pärjää ihan ilman mua. Ja kyllä. Se niin kuin tuntuu jotenkin sitten, kuitenkin me varmaan kaikki perustavanlaatuisesti halutaan kuulua aina siihen meidän yhteisöön ja olla jollain tavalla niin kuin tarpeellisia ja jollain tavalla haluttuja ja hyödyllisiä ja niin kuin just se kuulumisen kokemus. Niin tuliko sulle silleen selkeästi silloin, kun sä olit tullut New Yorkiin, niin tavallaan aktivoituiko semmoista turvattomuutta tai oliko se niin kuin, ehkä se on aika tyypillistä, että meillä on joku honeymoon-aika, että ensin kaikki on ihanaa, ja sitten jossain vaiheessa tulee semmoinen, että apua, että mitä tämä on, tai vähän niin kuin todellisuus iskee, niin muistaaksä, tai oliko sinulla semmoista? Joo, kyllä varmaan jossain määrin. Mulla tietysti, mä olin siinä mielessä onnekas, että mä en tullut tänne ihan yksin, ja jotenkin, niin kuin, että mulla oli se parisuhde, joka oli vähän semmoinen ankkuri sitten, niin kuin, että oli joku, jonka kanssa jakaa, mutta toki, niin kuin, ehkä se, tai New York mulle ainakin kokemuksena on semmoinen kaupunki, joka aukeaa vähän vähitellen, niin kuin, ja sitten se on aika suora ja semmoinen, mä oon taas niin kuin, ollut hyvin sellainen ehkä yksi, mikä on mun vahvuus, mutta myös tietysti niillä asioilla monta puolta, jos semmoinen kehittämiskohde on se, että mä oon hyvin semmoinen niin kuin tulee vaan mieleen sana pyöreä, mutta siis jotenkin mä vaikka puhun asioista, niin mä osaan jotenkin muotoilla ne niin, että mä
yritän ainakin olla loukkaamatta ja jotenkin, ja sitten New Yorkin semmoinen suoruus ja asiat sanotaan suoraan ja näin on, mikä on ollut itselle tosi hyvä koulu, mutta onhan se ollut myös aluksi niin kuin aikamoinen sellainen, että täällä ei kyllä niin kuin kukaan välitä tai ketään kiinnosta, niin kuin, että sä asioit jossain toimistossa ja sitten niinku sieltä tulee sellainen tyly vastaus, niin kyllähän se niinku aina vähän sävähdyttää, että ei siinä sellaista kohtaamista ole, mutta sitten jotenkin niinku mitä pidempää täällä on ollut, niin ehkä huomaa sen, että aina niitä löytyy niitä niinku kohtaamisia ja sitä turvaa niinku oli missä vaan, ja just ehkä mitä siinä alussa hapuilin vähän sitä niinku, että on tosi vaikea tuntea olonsa turvalliseksi, jos ei ole itsellä semmoista oloa, että mä oon arvokas ja mä tiedän, kuka mä oon. Ja ei sillä, että se olisi multa puuttunut kokonaan, mutta ehkä ne niin kuin semmoiset pienet aukot siinä tuli täällä niin kuin näkyviksi, että pitäisi seisoa niin kuin itsensä puolella ja jotenkin, että kukaan ei näitä asioita sun puolesta hoida, jos et sä itse niitä hoida. Niin kun, että se on ollut mulle tosi terveellinen koulu, että nyt niin kun, ei vaan ota asioita niin kun ne tulee, että no tää nyt on mun kohtalo tai tää nyt tulee mulle, vaan että hei, ei tää ole oikein, että nyt niin kun, annan palautetta tai nyt jotenkin niin kun, pyydän, että mua kunnioitetaan tässä tilanteessa, ja sitä tämä kaupunki on opettanut. Et ehkä sitten käänteisesti, niin kuin ehkä vastauksena sun kysymykseen, niin se teki näkyväksi jotain, mikä mun oli tärkeä nähdä, että mä pystyn luomaan sitä semmoista niin kuin sisäistä turvaa ja vahvuutta. Niin se tuli täällä näkyväksi. Suomessa sitten niin kuin enemmän on mun kokemuksen mukaan semmoista, ja varmasti moni muukin kokee näin, sellaista niin kuin turvaa siitä niin kuin ympäristöstä, ja jotenkin niin kuin ei tarvii jännittää, kun meet lääkäriin, että mitenhän iso lasku tästä tulee, että se on niin kuin semmoista turvaa, mitä sitten taas täällä ei ole välttämättä, että se, tai se ei ole ainakaan annettu, että se pitää jotenkin niin kuin täällä hankkia tai ansaita ei ole ehkä oikea sana, mutta että sinne pitää tehdä töitä, että se ei tule niin kuin annettuna. Joo, toi on hyvä pointti, ja tavallaan siis totta kai se on ihanaa just, että täällä niin kuin Suomessa ja Pohjoismaissa ja monessa Euroopan maassa on luotu se verkosto, mikä niin kuin tukee sua ja silleen, että pystyy luottaa siihen, että se on täällä, että se tuo sen perusturvan tunteen, että mulle ei koskaan voi ehkä käydä niin dramaattisesti tai silleen niin kuin tietyllä tavalla, mutta sitten ehkä joskus tuntuu, että se voi tavallaan niin kuin kääntyä silleen vastaan, että sit me ei koskaan myöskään jouduta harjoittelemaan sitä sisäisen turvan tunnetta ja kokemusta. Tai että just tuommoista voi olla niin tosi hyviä koulutushetkiä. Totta kai jokaisen elämässä varmasti löytyy pienemmässä mittakaavassa tai niin kuin eri tavalla, ei sen edes tarvitsisi olla jonkun iso ja pieni, mutta että jotenkin niin kuin, että se omat sisäinen turvattomuus kyllä niin kuin heijastetaan takaisin, ja New York on siihen vaan tosi, tosi hyvä koulutus. Niin Joo, se on, että ei kyllä niin kuin et vähän joko, no mulla myös se, että mä löysin täällä, niin kun mä olin ollut täällä muutamia kertoja pidempään ennen kuin mä muutin tänne, ja täältä mä löysin niin kuin esimerkiksi joogaharjoituksen ja semmoisia asioita, jotka sitten niin kuin auttoi jotenkin myös siinä niin kuin turvallisuuden tunteen kokemisessa, että hei, et ihan jo niin kuin asiat, kuten niin kuin, että mun jalat on vankasti maassa ja semmoiset niin kuin yksinkertaiset, on ne sitten mindfulnessia tai mitä tahansa, mutta sellaiset harjoitteet on ollut mulle niin kuin tosi tärkeitä. Ja sitten usein, kun elämässä asiat menee niin kuin, että tulee se joku haaste, niin kuin vaikka tässä tapauksessa nyt tämä suurkaupunki ja elämä siellä ja millaiset rakenteet täällä on tai niiden puute, mutta sitten sä löydät itselle sen jonkun mikä kannattelee siitä läpi, että on se sitten niin kuin ihmissuhde tai
harrastus tai joku harjoite, mitä sä teet, niin ne on hirveän arvokkaita ja usein ne tulee samanaikaisesti. Ehkä sitä ei ihan huomaakaan, mutta niin mä luulen, että sekin on ollut. Ja mullahan esimerkiksi se, että mä oon alkanut harjoitella joogaa, niin mä oon löytänyt siellä ystävyyssuhteita ja jotenkin sellaista niin kuin yhteisöä ja jotenkin niin kuin paljon sitä, että asiat on niin limittäin ja lomittain, että en mä tiedä, olisinko mä, ehkä mä olisin Suomessakin alkanut harrastaa joogaa, mutta se ei siellä niin kuin jotenkin tullut niin tärkeäksi kuin sitten täällä. Joo, tuntuu, että New Yorkissa ei kyllä edes pärjää, jos se ei ole jonkunnäköinen harjoitus, missä hiljentyy ja missä vaimentaa kaiken sen. Kyllä. Miten sä ajattelet sen sisäisen turvan, niin kuin, että mikä on tavallaan ollut se lähtöpiste ehkä, että miltä se tavallaan on sulle sisäisesti tuntunut, ja sitten kun se on kasvanut, niin miten se on sit näyttäytynyt, että mitä tavallaan, mistä sä huomaat, kun sun sisäinen turvan tunne niin kuin kasvaa ja kehittyy? No mä oon yksi niistä ihmisistä, jolla on aina ollut semmoinen hyvin kriittinen sisäinen ääni. Et mä oon ollut aika sovitteleva ja mä oon siis työksenikin tehnyt esimerkiksi konfliktien sovittelua niin kuin työyhteisössä ja kaikkea tämmöistä. Et mä oon ollut niin kuin vahvoilla niissä, missä mä niin kuin, autan muita jotenkin vaikeiden tilanteiden yli, mutta sitten ne mun niin kuin konfliktit ja mun jotenkin se on tapahtunut niin kuin sisäisesti ja hiljaa ja vähän niin kuin, että en ole vaivaksi muille. mulle se, että mä oon oppinut dialogia, ei niinkään, että on päässyt eroon jotenkin siitä semmoisesta, on se sitten ankara yliminä tai sisäinen kriitikko tai mikä tahansa, niin et ei niinkään, että on tavallaan päässyt irti ja eroon siitä, vaan että sille on oppinut niin kuin vaihtoehtoisen, semmoisen vähän lempeämmän äänen, ja sehän on se turvan ääni, niin kuin mikä jotenkin sit luo sitä sellaista oloa, että no kaikki on ihan hyvin tässä, ja okei, mä voin niin kuin välillä vaikka olla itselleni tosi ankara tai vaatii itseltäni tosi paljon, mutta sitten niin kuin mä voin vastata siihen, ja se on semmoinen varmaan elämän mittainen harjoitus myös, että käy sitä keskustelua, koska niin kuin se sisäisen turvan luominenkin tulee sieltä sisältä, niin kyllähän se myös se tavallaan turvattomuus oli sen niin kuin lähtökohdat tai alkupisteet tai kehityspaikat mistä tahansa, niin kyllähän sekin on semmoinen sisäinen kokemus, että mun ei ole nyt turvallista olla tässä. Ja sitten me sisäistetään sen niin kuin semmoiseksi ääneksi usein tai sellaiseksi niin kuin ajatusmalliksi ja siihen sitten jotenkin vastaaminen. Ja totta kai mä oon niin kuin oman taustankin puolesta mä oon aina ollut kova niin kuin tämmöisen puheterapian, tai siis niin kuin talk therapy, taas tulee English, mutta siis puhumisen. Niin kuin erityisen psykoterapian kannattaja, joo. Ja olen itse käynyt pitkään. Se on ehkä enemmän muodostunut sellaiseksi yhdeksi rakkaaksi harrastukseksi tässä vuosien varrella. Ja olen taas kerran siinä onnekkaassa asemassa, että on pystynyt niin kuin, käymään terapiassa. Ja jotenkin sehän on semmoinen peilisuhde, missä sitten tavallaan sitä lempeyttä itseä kohtaan harjoittelee. Mutta sitten mä oon myös tavallaan huomannut, että se on ollut ja on tosi tärkeä osa, mutta sitten on myös ne muut niin kuin tavat työstää asioita. Ja itse asiassa, mistä tulee tosi niin kuin tärkeä, on se rajojen asettaminen ja oman itsen puolustaminen ja sen sanominen, että hei nyt niin kuin olisit kyseessä turvan tunne tai vaan että joku ei tunnu susta nyt oikealta, niin että sä tavallaan asetat sen rajan, vaikka se ei aina menisi ihan tyylipuhtaasti, koska se on semmoinen harjoittelun paikka ja näin, mutta et se on ollut tärkeä semmoinen, että hei, mä pystyn pitämään itsestäni huolta ja jotenkin niin kuin rajaamaan asiat, joita mä en niin kuin hyväksy tai halua, mutta mä voin tehdä sen niin kuin omaa itseäni kunnioittain ja myös ymmärtäen, että se ei ole aina ihan helppoa. Ja ehkä siinäkin myös sit toinen asia, mikä on paljon auttanut, niin mä oon siis
tullut äidiksi 2017. Ja jotenkin tuntuu, että semmoinen niin kuin iso lahja, mitä siitä vanhemmuudesta on saanut, on se, että on niin kuin vastuussa pienestä ihmisestä ja sit on niin kuin, joka on aina alkuun ihan kykenemätön niin kuin suojelemaan itseään, niin sitten että se on mun tehtävä niin kuin siinäkin sitten luoda turvaa ja olla se, joka suojelee ja pitää turvassa, niin sitten tavallaan se on myös samalla harjoitusta sit sen oman turvan tunteen kanssa. Niin kuin, että se menee käänteisesti. Mm-hmm. Niin kyllä, koska sitten tietyllä tavalla, niin kuin, siis kyllähän se varmaan just pistää viimeistään niin kuin, tavallaan meidät pohtimaan sitä, että mikä luo sen turvan tunteen ja mikä on sitä semmoista turvallista läsnäolemista tai puhumista toiselle ja varmaan sitten siitä peilautuu viimeistään, jos ei niitä ole pohtinut aikaisemmin, että niin hetkinen, mites mä puhun itselleni, että et mä puhun mun lapselle näin niin kuin lempeeseen sävyyn, että ei se virhe haittaa ja huomenna uudelleen tai mitä ikinä, ja sit itselle kun tulee piiskaa siellä, niin sitten niin kuin, että jotenkin, mutta se voi, koska sä käytät sanaa, että on sisäistetty se kriittinen ääni, niin sehän on niin just semmoinen ääni, mitä on melkein välillä vaikea edes kuulla, että se vaan livahtaa ja se on jo niinku tuominnut meidät ja sitten ihmettelee, että miten mulla on näin lannistunut olla. Sitten mä mietin välillä, että mitäköhän mä oon sanonut itselleni taas tänään, sitten mä saan kiinni, että no niin, mä oon haukkunut itteni taas, että joku asia meni nyt huonosti ja se tarkoittaa jotain. Ja sitten ja just se, että sitä kautta sit tulee se semmoinen, että eihän tämän tyypin kanssa ole kiva, että täällä pitää koko ajan olla vähän niin kuin varomassa, että mitä tulee, että ei voi rauhassa kokeilla tätä elämää ja elää ja mokata silloin tällöin. Niin kuin, koska siis omalla sisällä on se kauhean rankaisia tai ankara tyyppi, niin se on niin ihana just työstää, koska sit mitä me niinku kukaan kaivataan enemmän kuin sitä ihanaa tunnetta, että et on hyväksytty ja voi olla turvassa. Että just eilen illalla jostain pienestä jutusta, mutta kuitenkin mulla tuli just se, kun on nukahtamaisillaan tai illalla sängyssä ja sit muistaa jonkun jutun. Mä muistin, että ei vitsi, mä sanoin jollekin jotenkin ja ei, se on varmaan tulkinnut sen väärällä tavalla. Ja sit tuli kauhean semmoinen häpeä aalto, että voi ei, mun pitää korjata tää tilanne saman tien. Mut kello oli 11 illalla, mä olin, että Mikaela, että on ihan turvallista jättää tää tämmöiseen paikkaan, että sä voit silti nukkua ihan rauhassa. Ja sit aamulla laitetaan se viesti ja korjataan se tilanne, että hei. Mut se oli tosi mielenkiintoista ja sit mä niinku, vaikka mulla oli se inhottava olo just, koska häpeähän on niitä yksi inhokkeja, mitä tekisi mieli heittää heti pois. Niin, mutta sitten mä vaan päätin, että mä en ensinnäkään tee mitään silleen, että mä fiksaan tätä tilannetta, että mä vaan makaan tässä sängyssä kädet ja jalat pohjossa. Ja sitten, niin että hei, että on ihan ok olla tämmöisessä tilassa ja sä silti kelpaat, että ei. Niin kuin siinä hetkessä mä pystyin jotenkin poimimaan sen, että mä en aloittanut sitä semmoista tosi ankaraa soimaamista. Ja sit se itse asiassa jotenkin suli niin ihanalla tavalla, että mä olin vaan silleen, että tässä on turvallista. Niin kuin mä mietin oikein, että jos mä olisin mun oma vanhempi ja mä oltaisin vaikka illalla sohvalla ja mä olisin kertonut, että kävi tämmöinen hölmö juttu, että huomen koulussa sit pitää niin kuin varmaan mennä ja vähän tätä tilannetta korjata. Ja sit mä jotenkin vaan kuvittelin sen, että vähän siinä on mukavaa itse asiassa, koska se intiimiys on siinä ja se yhteys. Ja mitäs parempaa kuin niinku saada se toisen ihmisen kanssa, mutta jotenkin se, että voiko meillä olla sitä jonkun toisen kanssa, jos ei me olla luotu sitä jossakin määrin itsellemme, annettu niinku itsellemme sitä armoa ja sitä lupaa, että näin voi olla. Ja me voidaan tässä ihan mukavasti vaan nyt niinku olla ja rentoutua, vaikka joku asia olisi just kesken ja vaikka se ei olisikaan mennyt putkeen, niin, niin se jotenkin mulle kuvastaa sitä just sitä turvaa, että mun on turvallista olla munkaa, että mä voin myöntää virheitä ja mä voin olla keskeneräinen ja niin kuin epätäydellinen tässä maailmassa ja silti mä riitän itselleni ja mulla on ittenikaan aina niin kuin jossakin määrin semmoinen pehmeys ja rauha ja lempeys. Niin, ja sä hienosti kuvaat sitä, että miten itse asiassa aika paljon se vaatii työtä välillä niin kuin olla itselleen lempeä tai luoda sitä turvan tunnetta. Ja sitten kun sä vertasit tuossa niin kuin pieneen lapseen, niin sitten musta tuntuu, että ne on niin arvokkaita kokemuksia just ne illat sohvalla tai iltasadun aikaa. Ja
oma kokemus on ainakin, että silloin se lapsi alkaa myös niitä juttuja kertoa, kun silloin se turvallinen olo ja sitten, että siinä tulee se lämmin olo ja pystyy nukahtaa sitten, kun on saanut ne pois sydämeltä. Että jos mä kysyn koulupäivän jälkeen heti, että no mitäs koulussa tapahtui, ja, niin sieltä ei tule yleensä juuri mitään, mutta sitten ne alkaa tulla siinä tilassa, kun on turvallinen ja sitten, että sen voi myös sitten, niin kuin sä kuvasit tuossa, että kun sä oot itekseen aikuisena, niin sä voit myös tehdä sitä työtä itsellesi ja itsesi kanssa ja luoda sitä turvaa ja lämpöä siinä suhteessa itsen kanssa. Kyllä. Joo, ja se on just niin kuin ottaa just sitä semmoista armollisuutta ja hyväksyntää, että tavallaan kun tuntuu, että se kriittinen tyyppi siellä pään sisällä on niin kauhean niin kuin tarkka ja kauhean semmoinen perfektionistinen, ja sitten mitä me puhuttiin sunkaan aiemmin just siitä keskeneräisyyden hyväksymisestä, että tavallaan antaa itselleen luvan olla kesken, ja mä voin kuvitella, että äitiys opettaa sitä tosi paljon, ja niin kuin, no, ylipäänsä elämä ja kaikki nämä jutut, mitä me kohdataankaan, että jotenkin antaa luvan olla tässä vaiheessa matkaa. Niinpä. Joo, ja mä täytän tänä vuonna 40, ja mä just juttelin kaverin kanssa, että mä oon aika innoissa. Niin, musta tuntuu, että ehkä just on pystynyt nyt tällä vuosikymmenellä niin kuin hyväksymään sitä, että asiat on aina vähän vaiheessa, ja just kun musta tuntuu, että mä oon nyt saavuttanut jonkun virstan pylvään, tai mulla on nyt tää niin kuin, qualification, tai että mulla on tämä niin kuin pätevyys johonkin asiaan, niin sitten seuraavassa hetkessä niin tuntuukin taas aika keskeneräiseltä, ja no nyt mä en handlannut tilannetta kauhean hyvin, että on ehkä niin kuin, ja työ jatkuu edelleen, mutta että on niin kuin paljon jotenkin hyväksynyt sitä, että no, että tämmöistä tämä nyt on, että sitä vähän jossain tuntuu, että alkaa hommat luistaa ja sitten tulee se seuraava oppipaikka, että no niin, katsotaan, miten tämä homma nyt sitten hoituu. Ja mulla ainakin se on mennyt niin päin, että mä oon aina jotenkin, mun helppo ollut hyväksyä toisissa se keskeneräisyys, mutta sitten se oman keskeneräisyyden hyväksyminen, että sitten on ollut jotenkin niin vaativa, että mun pitäisi jotenkin handlata asioita jo paremmin, tai että miten mä nyt tuon tilanteen hoidin noin, että miksi mä en aikaisemmin vaikka ottanut asiaa puheeksi, tai miten mä nyt yritin tuossa tilanteessa jotenkin väistellä vastuunottoa tai jotain tuommoista, niin kuin, että sitten jotenkin niitäkin tilanteita, ainakin sitten jälkikäteen voi käydä taas sitä dialogia, että no niin, ei mennyt ihan putkeen tällä kertaa, mutta mulla on vielä mahdollisuuksia harjoitella, ja elämä olisi varmaan aika tylsää, jos me oltaisi valmiita tai kokonaisia paketteja. Et se on myös niinku sitä kauneutta ja jotenkin semmoista tekee tästä matkasta niinku elämänmakusta, että aina pääsee harjoittelemaan uudestaan ja jotenkin, niinku, että asioita voi korjata ja on mahdollisuutta niinku, vaikka missä iässä vielä saada sellaisia korjaavia elämyksiä ja kokemuksia. Ja semmoinen oma selviytymisen, tai usko siihen omaan selviytymiseen niin kuin voi vahvistua, vaikka mihin saakka. En edes tiedä vielä, kun vasta tässä kohtaa oppimatkalla. Kyllä. Joo. Itse mulla oli joku, mikä mun ajatus olikaan. Joo, no se tulee takas, mutta sä sanoit, että sä oot ollut startup-maailmassa, ja sit mitä sä oot päätynyt, niin kuin tavallaan, miten se sun kaikki matka sit jatkui siitä, että kun oli siellä uudessa paikassa ja pikkuhiljaa vähän niin kuin piti aloittaa alusta, niin mihin sä oot päätynyt nyt? No, ei ole puuttunut tavallaan jännitystä ja vaihtuvia tilanteita niin kuin tässä työuran luomisesta New Yorkissa, mutta nyt mä oon ehkä sellaisessa paikassa, mä oon tosiaan tehnyt niin kuin, HR-puolen töitä erilaisissa startupeissa ja pienissä yrityksissä suurimmaksi osaksi, ja se on ollut kans niin kuin
aikamoista elämysmatkailua ja paljon on oppinut itsestään siinä. Ja vaikka se ei ole mun, mä en ole, se ei ole mun koulutustausta, tai niin kuin, että toki mä voin käyttää paljon omaa koulutusta tai taustaa siinä työssä, mutta tota, mut silti mä oon niin kuin vähän koko ajan siinä ollut semmoisessa, että no niin, katsotaan nyt, miten täällä eri osavaltioissa nämä niin kuin työsuhdelait ja muut hoidetaan, koska ne tietysti on vaikuttanut siihen työhön, että se on ollut vähän semmoista epämukavuusaluetta. Mutta sitten millä mä oon niin kuin koko ajan mennyt eteenpäin, on loppujen lopuksi ollut kuitenkin ne omat niin kuin vahvuudet ja just mitä niin kuin työssä on käyttänyt, että semmoinen niin kuin kuuntelu ja ihmisten kohtaaminen ja niin kuin toisten niin kuin coachaaminen ja tukeminen niin kuin, ja New Yorkin työelämässä ei ainakaan sellaisia, toki mä en niin kuin, tässä varsinkin on työnantajat voinut olla muuallakin kuin New Yorkissa, mutta niin kuin yhteistä on musta aina se, että täällä niin kuin sellaista tukea kyllä sille on sijaa, koska työelämä voi olla aika vaativaa ja tota, hektistä, niin vaikka niin kuin, ei ole ehkä työura mennyt sellaisilla perinteisillä suuntaviivoilla, niin mä oon kumminkin löytänyt semmoiseen paikkaan, että mulla on työ, jossa musta tuntuu, että mä oon niinku, siis tämmönen niinku palkkatyö, mitä mä teen osan aikaa, ja siellä mä niinku, koen, että oppii uusia juttuja ja saa tehdä sit niitä, missä on itse vahvoilla. Ja sitten mä oon nyt kohta pari vuotta tehnyt myös täällä niinku työnohjaustyötä, joka oli semmoinen asia myös, mitä, koska mä olin siihen Suomessa kouluttautunut ja Suomessa niin kuin oli pätevyys siihen ja sitten mulla ei ollutkaan pätevyyttä, joka taas olisi täällä käynyt. Ja sitten jotenkin siinä taas se, että voi sentään, olisinpas valinnut näin tai noin, niin kuin, että olisi niin kuin USA:ssa hyväksyttävä pätevyys. Mutta niin vaan mä sitten kuitenkin löysin tieni siihen maailmaan ja se on ollut tosi antoisa matka ja jotenkin huomannut, että ehkä myös se, mitä mä niinku kaipaan siitä psykologin työstä, niin voi löytyä vähän uudesta ympäristöstä, niinku, ja mä saan silti käyttää niitä omia vahvuuksia ja sitä, mihin mä oon niinku opetellut. Ja jotenkin, niin mä teen sit myös osan aikaa niinku yrittäjänä töitä työnohjauksen parissa tai coachauksen parissa, mutta mä tykkään sanoa työnohjaukseksi, koska se on se mun niin kuin tausta kuitenkin tähän saakka ollut. Ja sitten, koska myös tämmöinen henkinen puoli on tärkeä itselle, niin sitten mä oon myös opetellut ja ollut uteliaana, opiskellut kaikkea vähän sieltä niin kuin oman niin kuin sen tietyn suunnan ulkopuolelta, että on vähän niin kuin katsellut sinne, joka on taas ollut myös sit semmoinen mahdollisuus täällä, että en mä tiedä, olisinko mä Suomessa opiskellut reikiä tai meditaatioa, tai olisin voinut, tietysti ikinä ei voi tietää, ei ole sellainen sliding doors -mahdollisuus, että näkisi sen toisen mahdollisen polun tai kolmannen, mutta tota, joo. Tulipa semmoinen sekavan pyöreä vastaus, mutta joo, nyt siis elämä koostuu pienistä palasista ja ehkä mun semmoinen tavoite onkin, että mulla ei ole sellaista yhtä uraa tai yhtä jotenkin pakettia, että tämä on nyt se, kuka mä oon. Mä oon hiljaa opetellut pois siitä, että mä olisin vaan niin kuin yhtä asiaa tai tämä olisi mun työura nyt, vaan että siellä on sellaisia eri pieniä koreja, missä sitten on eri asioita ja mä meen eteenpäin niillä jotenkin niin kuin opeilla ja toki opin koko ajan uutta siinä keskeneräisyyden teemassa ja näin. Ja sitten aina se elämä kuitenkin kannattelee, että mä oon ollut niin kuin täällä USA:skin työt on lähtenyt alta ja niin kuin tämmöisiä tilanteita on ollut, mutta aina on jotenkin sit se niin kuin turva löytynyt. Ja jotenkin ihan hurjasti on saanut niistä kokemuksista sellaista uskoa myös siihen omaan selviytymiseen, että hei, että siinä on perää se, if you can make it there, you can make it everywhere or anywhere, koska on selvinnyt vaikka millaisista työuran
tilanteista ja muista tilanteista, niin kyllä sekin vaikuttaa taas sit siihen sisäiseen turvaan. Kyllä. Ja se on vähän niin kuin, välillä mä mietin, että se on vähän niin kuin muna ja kana, se sisäinen turva ja ulkoinen turva. Että tietyllä tavalla kuitenkin sit se niin kuin meidän sisäinen ja se uskomukset, niin kyllä ne jollain tavalla sit aina kuitenkin ikään kuin rakentaa tai heijastaa sen ulkoisen näyttämön. Ja se olisi niin houkuttelevaa aina ajatella, että no kun se on nämä olosuhteet. Ja sitten se on kuitenkin se meidän jokaisen oma vastuu luoda sisäisesti semmoiset olosuhteet ja sellainen niin kuin sisäinen maailma, mikä voi sitten peilautua ulos. Siis tulee tietenkin aina vähän viiveellä, että jotenkin niin kuin sanotaan, että universumi ei anna meille, mitä me halutaan, vaan keitä me ollaan, niin sitten tavallaan että elämä jollakin tavalla organisoituu silloin, kun just on tavallaan ne jotkut sisäiset niin kuin rauhan ja semmoiset turvan puitteet, ja mun mielestä niin, se on ehkä niin kuin tietyllä tavalla joku energeettinen ajatus, mutta sitten onhan se myös tosi konkreettista, että miten me pysytään maadottuneena ja juurtuneena niissäkin tilanteissa, että me ei mennä heti paniikkikohtaukseen tai johonkin, mikä sitten sumentaa meidän näkökentän, tai tiedätkö tämmöisiä niin kuin konkreettisiakin asioita, niin, niin varmasti ne menee hyvin paljon käsi kädessä. Ja, joo. Ja sitten mikäs juttu mulla tuli mieleen, niin kun sä mainitsit just, että sä oot tuonut näitä niin kuin henkisiä ja energeettisiä asioita sun työhön, ehkä niin kuin tulee mieleen jotenkin yleistään, että USA:ssahan se on jotenkin laajempi ehkä se katsantokanta noihin, että just jos sä tuut työnohjaajana tai millä nimikkeellä niin kuin yritykseen, niin se, että sä ehdotat vaikka meditaatioyhteiseksi aktiviteetiksi, niin se on ehkä, en mä tiedä, ainakin tuntuu, että vähän semmoinen niin kuin normaali juttu, ja varmaan Suomessakin alkaa pikkuhiljaa olemaan, mutta että ehkä se on niin kuin, jotenkin, musta tuntuu, että siellä ei tarvitse niin paljon valita, että oot sä psykologi vai oot sä tämmöinen energiatyyppi, vaan sä voit olla molempia, niin miten sä näet sen, ajatteleksä silleen, tai mitä sä oot huomannut? No, mä jotenkin ajattelen, että kaikessa oli mitä tahansa, niin semmoinen niin kuin tietty kriittisyys on niin kuin ihan hyvä asia. Että vähän lähtee katsoa se, että mitäs tämä nyt vaikka on. Tai että on niin kuin jotenkin siinäkin vähän semmoinen tsekkaa aina, että mitäs mieltä mä oon nyt vaikka tästä asiasta. Tai että jos mä meen vaikka johonkin, mä muistan kun mä tein meditaatiokoulutuksen ja siellä niin kuin yksi ensimmäisistä asioista, mitä lähdettiin katsoa, oli se, että kun sä luet tutkimustuloksia vaikka meditaatiosta tai näin, niin et miten katsoa, että onko ne niin kuin valideja ja kannattaako siihen luottaa ja miten, niin kuin, mistä sen tunnistaa. Ja niin kuin tällaisia asioita, mistä mä olin sitten, että vau, että, niin kuin, että tämä on niin kuin, semmoinen koulutus, mikä mulle tuntuu oikealta. Ja sitten taas niin kuin, mun kokemus on se, että kun meidän henkinen puoli on niin läsnä kaikessa, että ei me voida niin kuin jotenkin, ja on paljon, mikä menee yli meidän ymmärryksen tai semmoisen niin kuin arkisen ihmisen ymmärryksen, että jotenkin, mikä on sitten myös hurja jotenkin huojennus, että on jotain suurempaa kuin mitä mun ehkä niin kuin tämmöinen looginen mieli pystyy ymmärtämään, ja se jotenkin myös tuo sellaista turvaa, että ei niin kuin, et eihän esimerkiksi se, että vaikka on psykologi, niin se ei sulje pois sitä, että sä voisit vaikka harjoittaa jotain uskontoa, niin miksi se sitten sulkisi pois, että sä voit niin kuin, vaikka harjoittaa reikiä. Et toki siihenkin, niin kuin, että mitä se on ja minä sen niin kuin esittelee ja miten siitä puhuu ja miten siihen niin kuin perehtyy, niin ne on sitten niitä tärkeitä asioita, mitkä sitten tietysti oppii siitä mitä meidän niin kuin, opiskelu yliopistossa opettaa, että katsotaan asioita vähän kriittisesti, ettei vaan niin kuin oteta niitä ja jotenkin mennä niin kuin mukaan, vaan että vähän sillä jalat maassa, että mitäs tämä nyt on, mutta sitten mä samalla myös koen, että semmoinen niin kuin välillä sen ymmärtäminen, että me ihmiset ollaan aika pieniä hiukkasia tässä kokonaisuudessa, että ei me olla se niin kuin tai me ollaan osa sitä ylintä jotenkin tietoisuutta ja muuta, mutta et niin kuin on paljon
muuta, mitä me ei ehkä vielä ymmärretä, ja tiede tulee aina askeleen perässä, ja on myös rajattu, että kuka sitä tiedettä on voinut vaikka tehdä niin kuin menneisyydessä, ja millaisin ottein sitä on tehty, ja nykyään tilanne on ihan toinen, niin kuin, että mä jotenkin, musta niin kuin kaikkea voi aina tutustua, ja jotenkin sitten kun tietää, että no mä tiedän, mikä mulle on oikein ja tärkeetä, niin sit siitä lähtien jotenkin on turvallista ehkä sit tutkailla, eikä uhkaa se, että toi joku uskoo nyt johonkin toiseen kuin mihin mä uskon, niin se ei jotenkin uhkaa mun minuutta tai sitä, mihin mä uskon tai mitä mä koen oikeaksi, vaan se voi niin kuin olla olemassa yhtä aikaa. Tulipa polveileva vastaus taas. Ihana vastaus, joo, tuossa tulee mieleen, että just sehän, niin kuin toi oli hyvin sanotettu just, että joku uhkaa, että sehän, siihenhän meidän ennakkoluulot varmaan paljolti perustuu, että ne uhkaa sitä meidän niin kuin minuutta tai meidän turvaa, ja sit tavallaan mieli luo hirveästi niitä syitä, että miksi ei tutustuu johonkin, ja miksi pysyy siinä omassa vanhassa ja tutussa, koska se voisi olla niin potentiaalisesti radikaalia, mutta se on ihanaa, kun pystytään säilyttämään se semmoinen niin kuin avoimuus, ja just siinäkin ehkä tulee se sisäinen turva, että mulla on aina turva itteni kanssa, että ei ole mitään mun ulkopuolella, joka voi ravisuttaa, tai sitten jos tuntuu siltä, niin on ehkä antanut aika paljon sitä omaa turvaa ja voimaa just ulkoisten asioiden varaan, jos se perustuu niin kuin tiettyihin uskomuksiin, ja että maailma on tällä tavalla ja tällä tavalla, koska just mitä me nähtiin varsinkin New Yorkissa ton pandemian aikaa, kun se kaupunki niin kuin muuttui niin paljon, niin tavallaan, että jos se, ja varmaan sen takia se olikin monelle niin kuin mielenterveyden suhteen tosi vaikeaa, koska ehkä se turva olikin rakentunut niihin rutiineihin, että mä menen aina aamulla junalla töihin ja mä haen sen mun beigelin, ja sitten mä menen sinne työpaikalle, ja yhtäkkiä kaikki olikin uusiksi, niin samalla tavalla, niin kuin, että mikä tahansa muutos oli se sitten niin kuin konkreettinen rakenteissa tapahtuva muutos tai sitten ihan vaan ajatusmaailman muutos, niin voi uhata sitä turvaa. Ja mitäs me ihmisinä muuta kuin haluttaisiin pysyä turvassa tai että se on se meidän niin kuin kaikkein alkukantaisin vietti tai tarve. Kyllä, ja siksi just se turvan suojelu on meille niin tärkeää, että me vaikka sit ollaan ylikriittisiä jollekin, että toi ei ole oikein, tai että siellä kaiken pohjalla on se vaan niin kuin halu selviytyä ja olla turvassa, ja toki niin kuin taso, jolla itse näistä puhuu, niin siis myös tunnistaa sen, että ei ole ollut vaikka sellaisia niin suuria turvattomuuden kokemuksia elämässä, että niistä ei niin kuin olisi voinut selviytyä, tai ettei ole koskaan niin kuin ollut semmoista pelkoa, mikä olisi jotenkin, mutta et on ollut kumminkin sen niin kuin levelin pelkoa, että siinä on niin kuin mennyt sellaiseen selviytymistilaan, mutta että niin kuin, et jotenkin siinäkin hyvä muistaa se, että ei voi niin kuin jotenkin puhua kaikkien suulla, koska kokemukset on niin erilaisia, ja meidän tarinat ja niin kuin se sana turvakin voi olla monelle, tai se voi tarkoittaa hyvin eri asioita, että onko se sitä, että saa päivittäin ravintoa, vai onko se sitä, että mä uskallan olla oma itseni, niin siinä on tietysti iso ero, että mikä se meidän tarina on, ja niin kuin meidän lähtötaso tai turvan niin kuin perusta, tai sen puute. Joo, ja mä ajattelen tota aina niin silleen, niin kuin tämmöisenä energiaihmisenä, niin kuin, tai siis no kaikkihan me ollaan energiaihmisiä, mutta silleen just niin kuin chakrojenkin kautta, että siellä on se perusturva, just ne tosi selkeät, niin kuin, että mä tarviin suojaa ja mä tarviin ravintoa ja niin kuin siitä, ja sitten tavallaan, että okei, sitten luovuus ja niin kuin jonkun uuden luominen tähän maailmaan, ja onko turvallista leikkiä, ja voiko mä ilmaista itseäni, ja sitten tulee, niin kuin siitä se rakentuu tavallaan semmoinen, että jos joku ikään kuin operoi siellä hyvin niin kuin perusturvatasolla, niin sehän on ihan eri asia kuin sit jollekin, joka on silleen, että uskallanko julkaista podcastin, ja niin kuin, että turvattomuutta se nostaa, mutta ei se sinänsä, niin kuin tietyllä tavalla se on kuitenkin aina se sama tunne, vaikka se olisikin erilainen olosuhde, ja siinä mielessä niin kuin
jotenkin on aika tarpeetonta, vaikka on hyvä muistaa totta kai olevansa etuoikeutettu ja se, niin kuin, että ne lähtötasot on niin erilaisia ja sitten kuitenkin, niin kuin, että tavallaan sitten pysyy armollisena siinä, että silloin kun se kytkeytyy päälle se pelko, niin se on se sama alkukantainen tunne tai se on edelleen kuitenkin selviytymispelko tai turvattomuus, vaikka se liittyisikin johonkin, että uskallaks mä postata tämän videon Instagramiin tai uskallaks mä tulla näkyväksi mun palveluiden kanssa. Niin kun, ja jotenkin mä ajattelen usein niin kun siitä etuoikeutetustakin, että no et vitsi, että enemmän niin kun yritin tavallaan peruuttaa mun etuoikeutta, että mä yritin universumille olla silleen, että hei, voinko palauttaa tämän? En halua olla etuoikeutettu, ottakaa, että se olisi paljon lojaalimpaa niitä muita vähemmän oikeutettuja kohtaan, koska niin kuin, että mä menisin tavallaan niin kuin, ikään kuin alaspäin siinä, ja sitten mä tajusin jossain vaiheessa, että ei vitsi, kannattaa ehkä käyttää toisenlaista taktiikkaa, että mitä jos mä käytänkin sitä mun etuoikeutta, ja sitten siitä paikasta autan muita ihmisiä, niin ehkä se kuitenkin toimii pidemmällä aikajuoksulla paremmin. Kyllä. Joo, ja se on hyvä semmoinen, ehkä sellainen ajatussolmu, mitä taas on kerran hyvä niin kuin jäädä pohtimaan, että niin, että miksi mä haluan laittaa itteeni jotenkin alemmas tai jotenkin pois selittää sitä, tai niin kuin, et mä kyllä tiedän, että mä oon etuoikeutettu, tai niin kuin tällaisia asioita, vaan että just, että voisiko sitä niin kuin asia katsoa, että mitä mä pystyn sillä just tekemään niin kuin itselle ja muille ja millaista maailmaa omalta pieneltä osaltani luomaan sit sen kautta, mitä jotenkin, missä itse on ollut onnekas tai mitä itse on saanut. Ja sitten just mitä sanoit tuosta, että se kokemus, niin kuin mikä on ollut, tai tämä on ehkä semmoinen yksi kantava teema, että eihän niin kuin itselle tai semmoinen hyvä muistutus, että ihmisen kokemus on kuitenkin aito, ja se, että vaikka se pelon kokemus, niin se on sama, että minkä tason asia se on, että ei niin kuin koskaan vähättele sitä, että hei, eihän toi nyt ole mitään, että sä voit pelää. Tai niin kuin, just vaikka lapsellekin sanoo, että ei tossa ole mitään, että ei ole hätää, niin kuin, koska lapsella on hätä, ja sitten nähdä se hätä, ja validoida se, ja sitten tarjota turvaa. Eikä niinkään, että se jotenkin tuomitsisi sen toisen hädän, koska se ei mun kaliberilla ole niin kuin tarpeeksi iso hätä tai näin poispäin. Et ehkä sekin on semmoinen, sit kun on se turvallinen olo itsensä kanssa ja sen kanssa, mitä on, ja hyväksyy sen, että on work in process, niin sit pystyy olemaan toisillekin läsnä siinä niiden kokemuksessa, vaikka se olisi eri kokemus kuin mikä itsellä on. Kyllä, joo, se on niin totta, että just kun tavallaan niin kuin, jos ei pelkää omaa pelkoaan, niin sitten ei tarvitse pelätä sitä toisenkaan pelkoa tietyllä tavalla, että useinhan just se niin kuin tarve selittää toisen kokemus pois tulee siitä, että ehkä se on jotain, mitä me itsessämme ollaan vielä ihan niin kuin ok kohdata tai ihan hyväksytty, niin ja niin, sillä tavalla ihmissuhteet tietenkin aina ihanasti peilaa meille. Kyllä, kyllä. Niin, ja sitten tullaan taas siihen jotenkin armollisuuden teemaan, että voi olla, että jos vuoden päästä kuuntelee vaikka tätäkin podcastia, niin sitten katsoo, että ai, tossa mä olin meneillään silloin, ne tommosia juttuja, ja missä sitten on. Tai ehkä ne samat on pinnalla edelleen eri niin kuin syklissä tai näin poispäin, mutta et jotenkin se, että mulle olisi varmaan ollut vielä joku aika sitten ihan ehdoton, niin kuin, että ei, en mä tule podcastiin. Et mä oon ollut podcastissa kyllä niin kuin ammattini puolessa, mutta että mä tulisin ihan minuna ja jotenkin jakaisin mun omaa tarinaa, niin en mä kyllä olisi vielä ehkä vähän aikaa sitten. Mulla olisi ollut kovasti mielessä se, että mä haluan niin kuin kuitenkin hanskata, että mitä mä sitten niin kuin itsestäni laitan tuonne pittiavaruuteen tietyllä tapaa, niin kuin, että pitää. Ja toki se on tärkeä se, että mikä on mulle turvallista ja että niin kuin miten paljon mä, että se on mun päätös, miten paljon haluan jakaa, mutta vaikka että nyt tuntuu turvalliselta jakaa ja just sen, niin kuin, että siinä hetkessäkin, että no okei, tämä tuntuu nyt sellaiselta asialta, että tämä on hyvä ja turvallista jakaa, että toivottavasti se ehkä jonkun kohdalla resonoi tai vaikka ei, niin sit se oli mulle siinä hetkessä semmoinen asia, mikä nousi pintaan. Ja luottaa siihen, että kun me puhuttiin tuosta, että
että on se ympäristön turva ja sitten se oma turva, niin myös luottaa siihen, että on turvallista olla siinä ympäristössä semmoinen kuin on. Ja jakaa niitä asioita, jotka siinä niin kuin tuntuu itselle, että no nyt tämä on sellainen asia, mikä on ehkä turvallista jakaa tässä tilanteessa. Kyllä. Joo, ja mikäs parempaa kuin tuntea turvaa, saada olla kuka on ja saada tulla näkyväksi just siinä vaiheessa, missä on ja niin kuin kaiken sen kanssa ja tavallaan koska niin, niin kuin, ja miten me voitaisiin jotenkin tukea toinen toisiamme myös sillä niin kuin jotenkin omalla matkallamme, että mä oon tässä asiassa tässä ja sä oot tossa kohtaa ja sit sä oot tuolla ja sit mä oon tässä ja jotenkin niin kuin, kuitenkin sit, joo, muistaa, että meillä on ne niin kuin, jokaisella henkilökohtaisesti omat kasvun paikat, mitkä meillä pitää olla, tai omat pisteet, jotka on vaikeita, tai haavat, mitkä pitää niin kuin, jotenkin, mitkä voi tuntua ylitsepääsemättömiltä, mutta sitten tavallaan että se yhteinen tai se jotenkin kaikki yhdistävä energiasta olisi kuitenkin se, että ja täällä saa olla, että on ihan turvallista olla, on ihan turvallista tulla nähdyksi just siinä niin kuin, että kömmähtelee. Ja se, mikä itse asiassa mun piti aikaisemmin sanoa, mikä sopii nyt tähänkin kohtaan, on se, että vaikka just psykologin koulutuksella voi tulla se tarina, että no ihan mulla pitäisi olla tämmöistä, koska mä oon psykologi ja joogaopettaja voi ajatella, että eihän mun pitäisi uupua, kun munhan pitäisi tietää nämä kaikki palautumisen salat tai mikä ikinä se tarina onkaan, ja se on kans kauhean raadollista. Niin jotenkin niin ihanaa musta tulla semmoisena jotenkin autenttisena ja omana itsenä esiin, ja sit se oikeasti se meidän loisto sieltä vasta voikin päästä niin kuin näkymään, kun me hyväksytään itsemme. Kyllä. Kyllä, ja just toi, että esimerkiksi mä oon aina arvostanut suuresti niin kuin, esihenkilöitä tai niin kuin ihmisiä, jotka jotenkin on, myös näyttää vähän sitä omaa ihmisyyttä ja haavoittuvuutta ja inhimillisyyttä niin kuin monella tapaa, niin sitten jotenkin se, että sit myös arvostaa sitä, että se ei ole mitenkään niin kuin sanottua, tai että on helpompi vähän olla siellä niin kuin poterossa, ja että mä oon nyt tämmöinen asiantuntija, ja tämä on tämä mun, mikä on siis tietysti hienoa, että voi olla sellaisia turvakehikkoja, mutta sitten, että arvostaa sitä, että se ihminen, joka uskaltaa tulla vähän sieltä niin kuin kehikon ulkopuolelle, ja jotenkin niin kuin ilman että niin kuin homma lähtee käsistä, niin pystyy olemaan myös semmoinen ihminen, joka myöntää vaikka, että no nyt tuli tehtyä virheitä tai tämä ei nyt mennyt ihan putkeen, niin miten paljon se kehittää luottamusta vaikka työyhteisössä tai missä tahansa niin kuin ihmisryhmissä, mutta jotenkin se, että se vaatii kyllä, niin kuin, että ei se voi olla semmoista hallitsematonta, että se vaatii paljon sitä, että no mä tiedän, mitä mä tiedän, kuka mä oon tässä vaiheessa. Ja, ja se on ihan ok olla just minä. Ja mä voin silti olla niin kuin osaava ja ammatillinen, mut musta on myös, niin kuin, että me ollaan myös ihmisiä. Mä uskon, että tää on niin kuin se juttu, mistä tulee entistä tärkeämpi. Mäkin olen päässyt vähän tekemään töitä tekoälyn kanssa ja jotenkin niin kuin se, että kuitenkaan mitä ei mikään jotenkin kone korvaa, on se meidän inhimillisyys ja ihmisyys. Ja jotenkin ehkä se vielä korostaa sitä tarvetta sille, että nyt alkaa olla niin kuin tietyt jutut, voi hoitaa joku robotti, mutta niin kuin mikä ei niiltä luonnistu on se, että ymmärtää sitä toisen kokemusta tai voi luoda toiselle turvallisen olon tilanteessa tai kuuntelee tai on läsnä. Niin mä luulen, että ne nyt, tai mä liputan ainakin sen puolesta, että ne on niitä juttuja, mitä me kaikki jotenkin vaalitaan entistä enemmän. Joo, tulee mieleen, että
niin kuin, että jos tekoäly ottaa nyt sen roolin, että se hoitaa ne niin kuin jonkun presentaation valmistelun tai kirjoitustehtävän, niin jäisikö meillä ihmisillä enemmän aikaa olla niin kuin ihmisiä toisillemme tai inhimillisiä, niin kuin, että jotenkin, että voisiko se jopa korostua se meidän rooli. Että ei nyt siinä niin, että nyt kun mun työstä niin kuin, tietyllä tavalla mulla vapautuu aikaa, niin että no niin, istu taas nyt tiimiin, että miltä kaikista tuntuu, niin kuin se olisi mulle se ihana suunta, mihin tästä voisi mennä, mutta katsotaan, miten käy. Katsotaan, mutta liputetaan sen puolesta. Joo, kun on näitä eri aikajanoja, niin yritetään me ainakin hypätä sinne jollekin korkeammalle aikajanalle, missä asiat menee inhimillisesti ja niin, ihanasti. Mä haluan kysyä vielä yhden kysymyksen vähän niin kuin tuoda kaiken niin kuin takas, koska niin kuin tämä nyt on ajankohtaisesti mulle, koska mä tulin pitkän tauon jälkeen Suomeen, niin miltä susta tuntuu, ja tekin olette tulossa kesällä, mutta et miltä, minkälainen sun suhde nyt on Suomeen, ja miltä se tuntuu, ja huomaatko sä niin kuin jotenkin, miten se vaikuttaa sun turvan kokemukseen, ja tämmöinen ehkä vielä jo pieni niin kuin siihen suuntaan. Joo, siis mä oon jotenkin, ja varsinkin niin kuin mä olin melkein koko pandemian ajan, tai sen kuumimman pandemian ajan, tai intensiivisimmän ajan täällä New Yorkissa, niin jotenkin semmoinen niin kuin tietynlainen kaipuu, ja jotenkin semmoinen arvostus kaikkea sitä, missä ne omat juuret on, ja jotenkin semmoinen, niin kuin, se oli ei sillä, että sitä ei olisi ollut aiemmin, mutta se ehkä niin kuin nousi keskiöön ja jotenkin se niin kuin tärkeys, että vaikka et mistä on tullut ja niin kuin, et halusi jotenkin vaalia paljon enemmän sitä ja jotenkin nähdä sen arvon, mutta sitten myös siinä se, että et no mun elämä on nyt tällä hetkellä täällä, mutta et jotenkin se niin kuin suuri jotenkin kiitollisuus sitä kohtaa, että mihin on sattunut syntymään ja mistä on niin kuin ne lähtökohdat ja sitten, että tälle matkalle niin kuin tullut, niin se on ehkä ollut se suuri juttu. Ja jotenkin kyllä ne ympyrät aina sulkeutuu sit kuitenkin, että vaikka mä oon täällä ollut aina niin kuin yhdysvaltalaisilla työnantajilla, niin nyt kumminkin sit mulla on myös niin kuin yhteistyökuvioita suomalaisten yritysten kanssa ja noin, että jotenkin niin kuin ehkä siinäkin semmoinen, että jos mä silloin 9 vuotta sitten lähdin vähän sillä että no niin, mä menen nyt tonne, kun täällä mua ei näköjään tarvita, niin sitten jotenkin semmoinen kypsyminen ja hyvällä tavalla, niin kuin, toki asia ei ollut niin mustavalkoinen, mutta siinä niin kuin, että osaa nähdä sen, että on niin hieno asia, että on suomalainen, mutta sitten myös samalla se, että oma tarina on myös vienyt sieltä sit pois. Ja on myös monella tavalla tosi onnellinen siitä, että on tätä nykyään USA-lainen niin kuin, tai New Yorkilainen ehkä, koska mä en ole missään muualla täällä asunut, niin mä en osaa edes sanoa, mitä muualla on tai millaista muualla on niin kuin elää, mutta et sekin on niin kuin tärkeä osa itselle, että jotenkin semmoinen ehkä koheesio näiden kahden aika vastakohtaisen kokemuksen välillä, ja että niin, mun unelmana olisi saada joku maapalsta tai joku täällä, että mä pääsen mun, mun sukupolvien maanviljelijä juuria myös toteuttaa kaupunkiympäristössä, ja mä luulen, että sekin on semmoinen asia, mikä olisi tosi tärkeää, että jotenkin oli se meidän ympäristö mikä tahansa, niin että meillä olisi se yhteys siihen luontoon ja maaperään. Ja jotenkin se tietysti täällä on vähän haasteellisempaa välillä, mutta mahdollista kuitenkin. Mm-hmm. Kyllä. Ja eikö sun poika ollut ainakin jossain vaiheessa tosi innoissaan maaseudusta ja kaikista niistä koneista? Joo. Tämmöinen paljon sellainen newyorkilainen ja sitten traktori ja puimuri. Kyllä, joo. Se on innoissaan kesälomasta ja matkasta sitten taas Suomeen. Ja toivottavasti myös, niin kuin, no se on hänen tarinansa, mä en tiedä siitä, että millainen kokemus siitä tulee, mutta että saa niin kuin pitää molemmat ja molemmat voi tuntua kodilta eikä siltä, että on vähän niin kuin kahden paikan välissä. Mutta
se on se toive, että sit saa olla vähän maalta ja vähän kaupungista. Sopivassa suhteessa, mikä kuuluu. Niin. Joo, ihanaa. Jos me aletaan päättämään tätä keskustelua yhtä monista, niin jos joku haluaa työskennellä sun kanssa, onko sulla sellainen tilanne tällä hetkellä, että sunkaan voi työskennellä niin kuin, tavallaan yksityisestikin? Joo, voi. Mulla ei ole siis nyt niin kuin, tavallaan sillai, tarjolla juuri mitään, mutta muhun voi kyllä olla yhteydessä. Ja ehkä helpoin tapa siihen, mulla on siis niin kuin, yksityinen ja sitten tämmöinen niin kuin, ammatillinen Instagram-tili, mutta se ammatillinen on sitten niin kuin mun koko nimi, eli Eeva-Maria Lee. Se on keskeneräinen, se on vaiheessa, mä tunnustelen ja tutustun siihen, että millaista se esimerkiksi työnteko voi olla niin kuin Instagramin kautta. Ja toki nyt, kun on paljon muuta meneillään, niin se on ajallisesti myös sitten vähän niin kuin vähemmällä huomiolla, mutta sitä kautta esimerkiksi saa yhteyttä ja ihan jo vaikka niin kuin, siis tämmöistä yhteydenpitoa, että ei tarvitse olla mitään, niin kuin, että haluan palvelua, vaan että sieltä löytää niin kuin, ihmisenä myös sitten. Ihanaa. Yes. Kiitos tosi paljon, kun sä tulit vieraaksi. Tämä oli ihana keskustelu, hyvin tyypillinen. Ihmiset sai nyt tämmöisen niin kuin, pienen kurkistuksen siihen, että mitä meidän keskustelut on, kun me ollaan kävelyllä Brooklynin kaduilla joskus jossain 35 asteen helteessä ja yritetty kyllä ostaa jäätelöä, mikä vaan suli kättäsi vasta pitkin. Niin, kyllä. Joo, ja just musta niin kuin teema on se sama, että ei maailma ei tule valmiiksi niillä keskusteluilla, mutta että se tulee aina vähän selkeämmäksi siinä kohtaa, että jotenkin mä oon aina arvostanut sellaisia ystävyyskeskusteluja ja jotenkin sellaista jakamista ja oman kokemuksen peilaamista, niin tää tuntuu ihan samalta, vaikka tietysti tässä on sitten muitakin mukana niin kuin myöhemmässä vaiheessa, mutta oli kiva olla vähän niin kuin kävelyllä taas. Niin, kyllä, tälleen Atlantin yli. Niin. Kiitos tosi paljon ja kiitos kuuntelijoille, kun olette olleet täällä meidän kanssa. Kiitos.